vihaan noita herätyskelloja, ne on niin kovaäänisiä. Jee, tänään on kesäkuun eka päivä. Huhuu! Kaapista vallistu eteen. Mun kalenteri on väärinpäin, mutta eka päivä. Juhuu! Yes! No, Lipseillä alkaa vähän etuajassa tää kesäloma. Kuten tää ihmisiltä. Ja mä voin tehdä tänään ihan mitä mä haluun. Mä menen aamupalalle. Äiti, moi. Moi. Mitä sä haluaisit aamupalaksi? Mä voisin ottaa vaikka ihan muroja ja maitoa. Okei. Siinä on murot ja siinä on maito. Okei. Siitä juominen. Se oli hyvää. No voiks mä vaikka pyytää jotain kaveria meille tai että joku tulisi niinku, tai mä menisin itse jollekin. No sä oot käynyt niin monta kertaa jollain kaverilla tällä viikolla. Niin siis voiks joku tulla meille? Mulla on vähän yskä, niin olkaa sit pihalla, jos chill! Äiti, ootko sä kunnossa? Joo, mä kai. Mullakin on vähän nenä tukossa, mutta ei se niin tukossa ehkä oo kuin sää. No, mä pyydän vaikka Saaran. Okei, Siiri. Mene omaan huoneeseen. No niin, puhelin. Siinä. Puhelin. Niin. Mä soitan sille sitten. Jos ei vastaa, mä tekstaan sille. Toivottavasti se vastaa. Soita. Mä laitan sen kaitottimelle. Moi. Mitä asiaa sulla oli? No, oisit sä halunnut tulla meille? No, voin mä. Hyvä, koska tänähän on kesäkuun eka päivä, niin haluaisin saada tekemistä. No, mullakin on vähän tekemisen puute, mutta mä voin tulla. Mihin aikaa? Vaikka 5 minsan päästä. Meille kävis. Joo, meille kävis kanssa. Moi. Milloin se tulee? Siiri! Saara tuli! Saara! Moi! Tuutko mun huoneeseen? Voin mä. No... joo, mennään vaan. Mitä me tehtäis tänään? Mentäisikö vaikka uimaan? Okei, se on mun lempijuttu. Mut käytät sä noita uikkareita tai bikineitä tai mä ainakin käytän. Okei, mä en käytä. Okei, mäkään ehkä sitten. No, okei. Mennäänkö järveen vai onko teillä uima-allas? Meillä on uima-allas. Mennään vaikka siihen. Lähdetään. Hei, oota, mä otan pyyhkiä. Tai siis sängin mukaan. Koska siinä voi maata ja ottaa leikisti aurinkoa. Mennäänkö nyt sinne uimaan? Mennäänkö nyt siis... Mennässä hypätä? Meinaan. Etkö sä?
No mä vähän mietin, että en tiedä, ehkä meiks. Tai se on niinku lämpöisempää kuin jossain järvessä. Okei. Metsisit. Joo. Hypätään. Joo. Tää on ehkä kivempaa kuin järvestä oiminen. Joo, mä uppoan pohjaan. Tää on niin kylmää! Tää on niin kylmää! Apua! Miksi mä en ottanut pyyhettä mukaan? Mä en kyllä kellu. Sä kellut, mut mä en kellu. Oi betonisiivet. Mitä? Se sanoi kirosanan. Ei se oo kirosana. Okei. Mulle riitti. Mulle ei. Ollaan vielä vähän aikaa. Tää on kylmempää kuin mikä avannossa. Mitä se? Lähetään sit. Tää on ihan märkää. Mäkin. Mennään vaikka nyt se meille unohtelemaan tai jotain. Nyt tää sammuu sitten. Näin tää menee kotiin. Kyllä olikin kivaa kun kävit. Joo, ja käytinkin uimassa. Ja sit oltiin pihalla. Ja kaikkea muuta kivaa. No, tuli joku toinenkin päivä. Joo, kun kesäloma alkoi. Totta. Mä tiedän vielä yhden jutun, mitä tehdään. Okei. Haluatko mennä yöksi? En mä tiedä. Jos äiti antaa luvan. Jep. Soitetaanko sille? Voidaan soittaakin. Vaikka esim. Jos sulla on mun äitin puhelinnumero. Tai semmoista. No, on mulla kait. Kiva. Sitten voidaan soittaa. Okei. Vietsä sen puhelinnumeroa. 050 545 5885. 050 505 555. Oho. Ei meni väärin. 505 555. Nyt. Soita. Mä laitan kai. Oho, sori, mä löin sua. Ei se mitään. No, mä puhun. Moi. Moi äiti, mä soitan Siirin puhelimesta. No, mitä asiaa sulla oli? Saanko mä jäädä yöksi? Eihän sulla ole varaa vaatteita. Siiri varmaan, jos mulla menee likaseksi vaikka, niin Siiri varmaan lainaa. Niin lainaankin. No, voinko mä jäädä? Voit jäädä, jos heiltä on lupa. Mä käyn kysyä äitiltä. Äiti, voiko Siiri Saara jäädä yössä? Voi. Voi jäädä ehkä, jos niille käy. Niille kävi, joo moi. Kävi. No, voi ne sitten jäädä. Kiitti äiti. Moi. No niin, se sai tää yöksi. Mut kello on 8. Meidän pitää mennä nukkuu. Okei, mennään nukkuu. Mä käyn hakea sängyn takas. Hyvää yötä. No niin, nyt on lopussa. Kiitos, Kiitos kun katsoitte. Moikka! Mun nimi on Saara. Vielä tähän loppuun. Mun nimi on Siiri. Ja moi! Nähdään tulevissa videoissa. Oho.